lapsiin. 9.4. mä muistan sen. 9.4. mä muistan sen. Ja elokuuta, kun annoit suuta, sä mulle pauhatessa aaltojen. Ja elokuuta, kun annoit suuta, sä mulle pauhatessa aaltojen. Merimies se merta rakastaa, ja merimies se merta rakastaa. Ja lemmen tulta, teillä kulta, vedellä osaksensa hänkin saa. Ja lemmen tulta, teillä kulta, vedellä osaksensa hänkin saa. Elomme merta laiva purjehtii, elomme merta laiva purjehtii. Täys purjei laivan ja laidas laivan, sen kullan kirkas kiinni välkettiin. Täys purjei laivan ja laidas laivan, sen kullan kirkas kiinni välkettiin. Hei kaikki, tervetuloa tähän hienoon tilaisuuteen. Meillä on täällä todella upeat puitteet. Punkaharjun paviljonki on ollut avattuna noin 2 viikkoa kuulemma ja meillä on Höyrylaivoilla ilo olla täällä ikään kuin avajaisissa, vaikka pikkusen ollaan avajaisista ehkä myöhässä, mutta pidetään oikein kunnon avajaiset nyt ainakin tämä viikonloppu, kun täällä ollaan. Meidän traditiot näissä kesäregatoissa on jo varsin pitkät ja aika jännä juttu on se, että ensimmäinen regatta, joka pidettiin, niin tapahtui vuonna 1968, eli jo reilut 40 vuotta sitten. Ja sattumoisiin se oli täällä hyvin lähellä. Se oli tuolla Puruveden puolella. Se oli 4 laivaa ja ei Höyrypuisen seurassa siihen aikaan ollutkaan enempää kuin 4 laivaa. Ja siitä se kaikki alkoi. Ja nykyään meillä on tapana pitää täällä Saimaalla joka vuosi tämmöinen yhteinen tapahtuma. Regatta on ehkä sikäli vähän huono sana, että siitä tulee mieleen kilpailu. Purjeveneiden regatat on yleensä purjehtimiskilpailu ja meillä ei ole mitään kilpailua. Olennaista on vaan se, että kokoonnutaan samaan paikkaan ja tavataan toisiamme ja vaihdetaan kuulumisia ja erityisesti se, että nähdään myös paljon muita ihmisiä, jotka tulee meitä katsomaan, tai siis ei meitä, mutta meidän laivoja ja niihin tutustumaan ja sillä tavalla suodaan se tilaisuus, että voitte katsoa, miten 100-vuotiaat alukset edelleenkin täällä seilaa. Tervetuloa puheenjohtaja Sami Sulkka. Arvoisat kuulijat, hyvät Höyrypuisiseuran edustajat, arvoisat yrittäjät ja tilaisuuden järjestäjät. Minulla on ilo ja kunnia Punkaharjun kunnan puolesta toivottaa ensinnäkin Höyrylaiva regatta tänä kesänä tänään saapuneeksi tänne Punkaharjulle. Tapahtuma on meille tärkeä ja kuten kommodori tuossa puheenvuorossaan totesi, ei suinkaan ensimmäinen kerta, milloin Punkaharjulla ollaan oltu. Punkaharju on vahva matkailupitäjä ja maaseutumaiseksi kunnaksi Punkaharjun kunnalla on poikkeuksellinen elinkeinorakenne. Kunta on erittäin työpaikkaomavarainen ja matkailutoiminnoissa moni asia kytkeytyy kauaksi historiaan ja yhdistävä tekijä on Saimaa. Ja Tuunaansaari ja harjualue on osa kansallismaisemaa, mitä tullaan katsomaan kauempaakin ja yhä enemmän myöskin eri puolilta maailmaa, paikkakunta kansainvälisesti.
Sitten Aarno vielä kysyisin sinulta, että nyt kun katsot näitä höyrylaivoja tässä, niin kerrohan, anna tästä tämmöinen yleisarvio tai mitä näet? Oikeastaan kun katson tässä, niin näin suomalaisen kulttuurimaiseman, niin tavallaan on helppo mennä mielikuvissa vuosikymmeniä taaksepäin, jossa näkee tämän hienon tavan, jolla liikuttiin aikoinaan, tehtiin pitkiä matkoja, tehtiin kauppamatkoja. Nämä olivat olennaisia asioita silloin, kun ei vielä ollut samalla tavalla autoja tai tieverkostoa rakennettu kunnolla. Että mä näen tässä kulttuurimaiseman vaalimista tavattoman paljon, että tämä on edustava kokoelma sitä, joka on suomalaista identiteettiä, ja se on upeaa, että ihmiset ovat ottaneet tehtäväkseen myös entisöidä tätä vanhaa laivakalustoa ja sillä tavalla pitää sellaista jatkumoa yllä, että sukupolvesta toiseen tiedetään, mitä Suomessa on ollut, minkälaista elämää on ollut ehkä näillä vesillä. Johanna, kerropa tämän päivän ajatuksistasi, kun maalasit. Tämä oli ihana kokemus ja sain paljon kannustusta ihmisiltä, että kiitos kaikille. Tosi mahtavaa oli maalata ja olla osana ja mukana tässä tunnelmassa. Aivan ainutkertaista, siis kerta kaikkiaan nämä jotain semmoista suomalaista romantiikkaa ja nostalgiaa, että oksat pois. Ja 3 työtä siinä tuli valmiiksi, luonnostelin ja mä korostan, on tunnelmakuvien, on luonnoksia hyvin tällä tavalla rennosti ja akvarelli sivelin meni viuhu siinä paperin pinnalla ihan kuin itsestään, että huomasin, että hyvä, ihana fiilis oli maalata täällä ja kiitos vielä kutsusta, tää oli mahtava tilaisuus. Saisiko sieltä poikasia ja oliko aina niin, että isäpuku on yksin kotisohvalla? Askelee eteenpäin ja näytäpä aina mitenkä siellä... Oi! Siellähän tulikin nyt näin monta! Suomen höyrykurssiseuran edustajat, WWF:n pääsihteeri Liisa Romerer sekä ihana taiteilijamme Johanna Oras. Olette lämpimästi tervetulleita ja sanan koko merkityksen lämpimästi tervetulleita tähän Kulkaharjun Tuunaansaaressa järjestettävään Suomen höyrykurssiseuran regattaan tilaisuuteen. Meillä on täällä hienoa ohjelmaa, toivottavasti ei liian pitkää sen takia, ettei me tukehduta tänne. Me olemme käyttäneet siihen tähän aikaa, että me lyhennetään tätä ohjelmaa suunnittelusta sen takia, että täällä on niin kuuma. Mutta jos saan pyytää kohottamaan maljan tälle tilaisuudelle, hienoa, että olette kaikki täällä. Tervetuloa. 2053 kerta. Norppa todellakin kiittää. Kiinta on merkittävä Norpan suojeluun ja tietysti Johanna taulu meni alihintaan nyt, mutta Norppa joka tapauksessa kiittää. Aivan hienoa, todella mahtavaa. Kiitoksia teille kaikille.